lintutorniosta kattoon, miltä tän hetken lintutilanne näyttää. Ei olla mitään lintutieteilijöitä eikä pongareita, mutta nyt on se aika vuodesta. Ja kotikunnassa on tämmönen Puurijärven kansallispuisto, niin mennään kattoon. Isosuon kansallispuisto perustettiin vuonna 1993. Se on laajuudeltaan 27 neliökilometriä. Nykyiseen kansallispuistoon kuuluu Puurijärven lisäksi 5 isoa suoaluetta. Korkeasuo, Isosuo, Aronsuo, Kiettareensuo ja Ronkansuo. Puurijärvi on yksi maamme merkittävimmistä lintujärvistä ja se on luokiteltu kansainvälisestikin arvokkaaksi lintuvesikohteeksi. Parimäärältään runsaimpina esiintyvät sinisorsa, tavi, lapasorsa, härkälintu ja nokikana. Näiden lisäksi alueella tavattavia lintulajeja ovat muun muassa silkkiuikku, haapana, heinätavi, jouhisorsa, telkkä ja punasotka. Kärjenkalliolla sijaitsee yksi Pohjoismaiden suurimpia lintutorneja. Se on noin 18 metriä korkea ja sinne mahtuu kerralla noin 50 lintujen katselijaa. Sekä järven eteläpäässä Mutilahdessa että pohjoisosassa Ahvenuksella sijaitsevat noin 4 metriä korkeat lintutornit. Isollasuolla luontopolun varrella on myös 4 metriä korkea luontotorni, johon voi kiivetä katselemaan maisemia ja lintujen elämää. Puurijärvi on myös tärkeä muuttolintujen levähdyspaikka. Alueella tavataan keväisin ja syksyisin runsaasti petolintuja, kahlaajia, varpuslintuja ja etenkin vesilintuja. Laulujoutsenten levähdyspaikkana Puurijärven merkitys on jatkuvasti kasvanut ja parhaimmillaan alueella tavataankin useita satoja laulujoutsenia. Soitten ja reunametsien linnusto on runsas. Esimerkiksi varpuslinnuista tyypillisimpiä ovat keltavästäräkki ja niittykirvinen, mutta lajistoon kuuluu myös muitakin avoimilla mailla pesiviä lajeja. No, miltä näyttää? Linnuilta. Kyllä.
lintutornilla tuli käytyä ja... Tässä on näitä. No kyllä siellä jotain näkyy. Merikotka ja sitten oli joku haukka. Epäillään varkushaukaksi, voi olla hiirihaukkakin. Voi tiedä. Tai muuttohaukka. Me kun ei mitään lintutieteilijöitä ole. Ei on kova toi lintutieteilijöitä pystyisi erottaa. Pari silkkiuikkua näin. Pariskunnan oikein nättiä. Joo, siisti paikka kannattaa ilman muuta tulla käymään. Ja näihin aikoihin varsinkin, kun nyt ollaan niin huhtikuun alussa, tää on lintukausi parhaimmillaan. Vaikka nyt onkin 3-4 viikkoa kevät myöhässä täälläkin, niin silti oli ihan paljon oli elämää oli järvellä. Hyvä katseltava paikka. Joo. Ilman muuta. Sorsia ja nokikanoja ja Pauli Joutsenen ja kaikkea muuta, mitä me ei tunnettu. Niin. Joo, nimenomaan. Ilman muuta tulkaa katsoa. Ulos vaan ihmiset. Kyllä. Yes, eli nyt tultiin Isosuon. Tää noin pitkosta kuuluukin katsoa. Käydään katsoa tuolla pari lintutornia läpi. Mitä siellä näyttää? Tää on yksi osa tätä koko kansallispuistoa. Oho, nyt mennään katsoa kuravelliä täällä. Eli kohti ensimmäistä tornia. Sauta Kutilaaren lintutornille. Mä oon jopa vaikka tiedä pitkin pari kilpaa. Sieltä haettiin taajuuksi. Paluu mehtää takaisin tuolle. Elikkä suuntana Isosuo. Let's mennään, sun on Annikki tähti. Jaha. Luontotornille olisi 300 metriä eteenpäin. Kai me käydään vanha turvesuuli tsekkaamassa tässä välissä. Suomessa turpeennostolla on pitkä historia ja myös Isolla suolla on nostettu turvetta 1930-luvulta aina 1980-luvulle asti. Nostoalueet olivat suon reunoilla, lähinnä pohjois- ja eteläosissa. Turpeen nosto itsessään oli pienimuotoista ja sitä nostettiin pääasiassa lähialueen maatilojen tarpeisiin. Jes, turvesuuli nähtiin ja sitten lähdetään luontotornia kohti. Puurijärven ja Isosuon suoalueet ovat Etelä-Suomen suurimpia ja edustavimpia. Ne ovat hyvin kehittyneitä, ehjiä ja lähes luonnontilaisia kokonaisuuksia. Siksi ne ovat monipuolisuudessaan arvokas linnustokohde. Okei, nyt saavutaan luontotornille. Matalampi torni.
kiekkoa paluun pieni. Suot ovat pääosin avoimia ja harvakseltaan mäntyjä kasvavia erilaisten suotyyppien luonnehtimia rämeitä ja nevoja. Reuna-alueella on myös korpia. Kahlaajia on avoimilla soilla paljon, muun muassa suokukko, punajalkaviklo, taivaanvuohi ja isokuovi. Myös kurki kuuluu vakinaiseen lajistoon. Uusittu osuus 2010. Reunametsissä pesivät muun muassa tuulihaukka, nuolihaukka ja palokärki. Soilla on myös suuri muutonaikainen merkitys muun muassa kahlaajien, kurkien ja hanhien levähdyspaikkoina. Alueen soilla esiintyy myös runsaasti selkärangattomia, erityisesti hyönteisiä. Joo, se oli semmonen kierros. Pari kilsaa, varmaan yhteis. Vähän reilu. Joo, siisti kiapa. Kyllä, kannattaa ilman muuta mennä kattoon. Sillä on jäänyt vähän välistä, kun tuli vähän tota lössiä vielä. Ei menty siis sopiin väliin. Oikeastaan jäänyt paikat. Aika